Leevi tässä. Huomenta. Olen tässä heräillyt, niin vähän tarvitsisi apua aamutoimissa. Huomenta! Mä oon Tiina, se uusi avustaja. Moi. Mehän nähtiinkin jo eilen eka kertaa. No mikäs sulla kesti? Oli aika monta hommaa tänä aamuna. No, aletaanko nousta? No joo, kyllähän tässä joutaisikin jo vessa. Tää on paljon tällaista odottamista. Melko hyvin pärjäilen täällä kotona itsekin, kunhan pääsee ylös sängystä. Tää asunto on melko ok. Kunnasta ei meinannut millään löytyä meille esteetöntä kotia. Onneksi sentään lopulta. Odottaminen oli rankkaa. Edellinen kämppä oli huono. Mun eläminen meni ihan miten sattuu. Kesti monta kuukautta saada muutostöitä, tukikahvoja ja muuta. Anomuksia sai tehdä jatkuvasti. Kunnassa saisi olla enemmän erikokoisia esteettömiä asuntoja tarjolla. Mä haluan asua puolison kanssa lähellä ystäviä, työkeikkoja ja harrastuksia. Mä menen laittaa sitä puuroa. Se kestää vähän aikaa. En mä kyllä juuri koskaan syö puuroa. Ai jaa. Se olisi kyllä terveellistä. Niin ja melkein kaikki täällä aina syö puuroa. Joo, mutta nyt on pekonin paikka. Ei kai. Sehän on kauhean rasvastakin. No niin on, mutta ihmiset tykkää eri asioista. No, okei. Hyvä avustaja on ratkaiseva juttu mun arjen sujumisessa. Ja niitä on tullut ja niitä on mennyt. Uuden avustajan kanssa vie aikansa tottua puolin ja toisin. Mun täytyy aamusta alkaen perehdyttää, vaikka kuinka väsyttäisi eikä jaksaisi olla terävänä. Jos olisi tuttu apu, ei tarvitsisi aina selittää samoja asioita. Riittääkö sitä? Laitan nyt vähän reilummin. Noi, olisiko toi? No. Niinpä tietin. Palvelutalo ei ehkä ole paras mulle, mutta jollekin toiselle se taas voi sopiakin. Jos kunta vai mikä alue sen nykyisin onkaan, niin kilpailuttaa palveluasumisen. Silloinkin pitäisi itse päästä vaikuttamaan, kuka tulee auttamaan. Ei saisi ajatella vain jonkun ryhmän keskiarvoa. Leevi Metsälä. Vaan just mun tarvetta. Terve, terve. Joo. Niin ajattelin, että jos pääsisit tuomaan myös siinä vieressä olevat meidän vanhat talot. Joo, totta kai. Ja nyt on vähän kiireessä. Lehdellä on deadline kello 14. Kyllä mä siihen kerkeen. Kyllä mä siihen kerkeen. Kun nämä palvelut sais kohdalle, niin olisi voimia tehdä työkeikkaakin enemmän. Tosi hyvä, että on pystynyt pitämään työni. Mikko on mulla aina avustajana työkeikolla, eikä ne työt muuten sujuiskaan. Työ antaa ajateltavaa ja tuo toimeentuloa. Mäpä otakin yhteyttä sinne vammaispalveluun, että tarkistettaisiin se palvelusuunnitelma mun tarpeita vastaavaksi. Ainakin avustajien ja kuljetusten osalta. Toista tänne. Laaksokatu 4B:hen ja pitäisi mennä Puistokatu 10. Selvä juttu. Mä jää odottaa. Hei. Läheiset ihmiset joutuu avustamaan monissa jutuissa.
Puoliso yrittää auttaa ja kaveritkin. Vaikka en kyllä haluaisi laittaa ystäville hommia tehtäviksi. Monilla vammaisilla ei edes ole ketään. Mulla on kavereita, joilla ei ole voimia tai tietoa hakea palveluja. Silloin arki voi olla todellakin mitä sattuu. Mulle on selvää, että teen itse elämääni koskevat päätökset. Mun ohi ei saa puhua. Mulla on henkilökohtaisia avun tunteja liian vähän arjesta ja työstä selviytymiseen. En vaan ole saanut päättäjiä vakuuttumaan siitä, että tarvitsisin muutama avustajatunnin lisää. Pitäisi olla erilaisia tapoja järjestää palveluja vammaisille. Meillä kaikilla on erilaisia tarpeita. Palveluja voisi räätälöidä yksilöllisemmin ja kysyä, miten kullekin olisi paras. Yhteiskunta odottaa multa osallistumista ja aktiivisuutta. Mä odotan, että pääsen eroon elämisen esteistä ja hidasteista.